Tervetuloa kahvitunnille. Olemme Kilda Music Managementin kotikonttuurilla. Minä olen Kilda ja tänään artistivieraana on musiikin monitoimiottelija Janne Juutinen. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. No mitä Janne Juutiselle kuuluu tänään? Tänään, juuri tänä päivänä kuuluu todella hyvää, koska Ukulele Baby on nähnyt päivänvalon, mikä on siis mun uusin biisini. Se on Kostelo Hautamäen käsialaa hyvin pitkälti. Mä sovitin sen vaan niin kuin itselleni sopivaksi ja näin päin pois. Mutta sä oot tämmönen musiikin monitoimimies. Kerro vähän itsestäsi, minkälainen tää sun musiikkitausta on? Rumpuja mä oon hakannut joku 25 vuotta tässä. Ja pääsääntöisesti niin kuin tuommoista raskaampaa musiikkia, heviä ja rockia. Ja rockiahan tässä nyt vieläkin vedetään, mutta on se vähän tässä keventynyt vuosien varrella. Ja sitten tietenkin mun ensimmäinen bändini, jonka mä oon perustanut vuonna 1995, siis 1995, niin pieni tarkennus tähän väliin, niin on tämmönen punkkibändi kuin Ruaste, ja siinä mä soitan kitaraa, ja oon tehnyt noin 95% kaikki biisit itse, ja se on vieläkin voimissaan, meillä on tullut levy viimeksi tuossa 2019, Läskiä ja rakkautta -levy, ja se on semmoista klamydia-tyylistä punkkia. Sillä tiellä hyvin pitkälti erinäköisiä kokoonpanoja on ollut matkan varrella ja koko ajan tulee myös lisää näköjään, että kun tekee vaan, niin kaikkea tulee eteen. Näinhän se on. Elikkä pitää olla niinku avoimena aina kaikelle. Kyllä. Ja ei kannata sanoa ei missään välissä, koska aina kaikki tuottaa sitten jotain uutta. Kyllä. Sähän valmistuit nytten Ikaalisten käsiä taideteollisesta musiikkituotannon ammattitutkinnon teit siis. Sieltä valmistuit biisin tekijäksi. Minkälainen tämä koulu oli? Kyllä koulu oli mielenkiintoinen ja erittäin palkitseva siinä suhteessa, että niin kuin juurikin näitä kontakteja, se on niin kuin aika tärkeää luoda tämmöisiä näin niin kuin kontakteja eri suuntiin, ja siitähän kautta myös tämä mun sooloprojektini lähti liikkeelle, että kun siellähän käy näitä eri musa-alan huippuja niin kun valmentamassa oppilaita, niin siellähän kävi sitten seremoniamestari kertomassa vähän suomi-räpistä ja antoi semmoisen kivan tehtävän, missä piti yhdistää suomi-rock-bändi ja sitten tunnettu tämmöinen suomi-räppäri. Ja siitä syntyi mun ensimmäinen soolobiisini Nautitaan kesästä, jossa on yhdistettynä siis Popeda ja Petri Nykord. Tämä on mielenkiintoista. Voitaisiin tässä välissä vaikka juoda pienet kaffeet ja jatketaan kohta. Kuunnellaan tähän väliin nyt kuitenkin se Ukulele Baby ensin. Ja palelee, vituttaa kun aina palelee. Jääty varpaat, jääty korvat, jääty kosken korvatkin pulloihin. Ei lapaset, ei rukkaset, täällä auta kun pakku pakkaset. Kyl menee sää, et tänne jää, mä tahdon sinun kanssa lämpimään. Sä oot mun ukulele, ukulele baby, babystä parhain sä oot. Sä olet ukulele, ukulele baby, babystä parhain sä oot. Kajakin jo koppasin, navigaattorista suunnan tarkistin. Venon veteen, mela eteen, yötä päivää meil on hampaat kalisten. Mielessä siitä palmupuut, hopeista silta piirtä täysi kuu. On kauan tää jo jatkunut, oot ajatuksissani melaan tarttunut. Sä oot mun ukulele, ukulele baby, babystä parhain sä oot. Sä olet ukulele, ukulele baby, babystä parhain sä oot. Yö beiten kanssa melottiin, Bora
Sieltä on nautittu hyvää kahvia ja syöty vähän omenapiirakkaa. On muuten parasta piirakkaa melkein, mitä on ikään syönyt. Kiitos, itse leivoin tänään. Mutta sulla on myös muitakin noita bändiprojekteja ollut, niin kerros vähän niistä vielä Ruosteen lisäksi. Joo, siis mä soitan myös tällaisessa New Wave of Finnish Manserock-bändissä kuin Unimyrsky, rumpuja. Ja oon mä muutaman biisinkin jo tehnyt siihen, mitä ei ole vielä julkaistu. Ja me ollaan tekemässä nyt levyä. Ja piakkoin pitäisi tulla myös ensimmäinen sinkkubiisi siitä pihalle, joka me tehdään sitten ton Olli Anttilan kanssa yhteistyönä. Unimyrskyltähän on tullut jo 4 biisin EP aikaisemmin. Joo. Mut kerros vähän tästä Juutine-hommasta. Sullahan on siinä kans hyvä bändi takana. Ja kerroppas tämä hieno nimi. Ja Juutine featuring Pop Electric Dynamite Artist. Juu. Ja niistä yhdistelmällä, siitä nimestä yhdistelemällä nokkelimmat. Sieltä jo arvaakin, että mistä mansalaisesta rockibändistä on kyse. Elikkä mulla on tällä hetkellä tässä Ukulele Babyssä soittaa siis Kostelo Hautamäki kitaraa. Laku Lahtinen on videossa rummuissa. Mä soitin itse rummut kyllä siihen biisiin, mutta Lakun mä sain siihen videoon mukaan. Isopate Kivinen soittaa sitten kiipparit, pianoa ja hammondia pitää tietenkin aina olla rockibiisissä. Ja sitten on Milla Heinonen on bassossa. Alun perin tuli mukaan pelkästään musiikkivideoon. Ja silloin tämä biisi oli jo niinku valmis melkein niinku miksauksessa, mutta sitten miksaaja lähetti mulle niinku viestiä, että se bassolinja, minkä mä olin itse soittanut siihen, niin se oli vähän heikko. Ja muutenkin, minä soitan bassoa, niin se ei välttämättä ole ihan oikein kuulosta. Mutta pyysin sitten Millaa soittaa siihen bassoa, ja tulihan siihen niinku ihan eri meininki heti. Aivan mahtavaa tehdä yhteistyötä tämmöisten ihmisten kanssa. No kyllä, siinähän on Manserockin suuret soittajat sulla taustalla. Kyllä, ja minä itsekin olen. Niin olet, ja tulossa siihen. Niin. Mites, onko sulla nyt uusia biisejä tulossa lisää tämän Ukulele Babyn jälkeen? Kyllä tuossa on niinku parikin biisiä työn alla. On itse asiassa toinen biisi on myös Kostellon säveltämä. Ja oikeastaan mä en viitti siitä puhua sen enempää vielä, se on sitten ylläripylläri, kun se tulee pihalle. Yllätykset on hienoja. Niin on. Ja toinen biisi on sitten niin kuin enemmän taas omaa tuotantoa, mikä on nyt yllättäen nojaa hyvin pitkälti myös siihen suomirokkikaavaan. Että... Sä oot siis manserokkmiehiä. No joo, kyllä. Henkeä ja vereen. Kyllä, joo. Koko ikäni olen kuunnellut suomirokkia ja popedaeppuja, mitä näitä nyt on täältä. Tampereelta. Niin, sä oot kasvanut siihen. Kyllä. Me voitais kyllä tähän loppuun nyt kuunnella vielä sun se eka sinkku, Juutine, eka sinkku, nautitaan kesästä, koska kesää kohtihan tässä ollaan kovasti menossa ja uskoisin, että se tulee soimaan myös ensi kesänä. Ei kun se on kato just näin. Kyllä. Kaikki täytteet makkarasta, nippurista, suuhun näytte. Hei, mennäks tonne järveen vielä hetkeksi liian.
sitä makkaraa, kun sitä olisi tyrkyllä.